Mä oon Tommi ja mä oon kiivennyt noin 20 vuotta ja mä oon täällä Rete vastaavana täällä uudessa hallissa. No mun nimi on Kalle Laakso ja mä oon reitintekijä ja mä tuun tekemään tänne boulderia ja köyttä ja vähän suunnittelemaan, että kaikille löytyy kiivettävää ja joka vaikeusasteikselle löytyy monipuolista kiivettävää. Paljon on katsonut, että millainen otetilaus ja otteiden saatavuus on tällä hetkellä ja hyvältähän se näyttää. Meillä on paljon uusia otteita, mitä saadaan köysille ja uusia otteita, mitä saadaan boulderille ja tehdään niistä kattava settaus. No mä haluan tästä semmoista tietynlaista niin kuin kolmiulotteista hauskaa kokemusta. Täällä on tosi monimuotoiset seinät. Verrattuna vanhaan halliin, siellä oli melko kaksiulotteiset ehkä ne seinät. Täällä on kaikenlaista muotoa tuolla, että hyvää, hauskaa kolmiulotteista kiipeilyä. No se on otettu huomioon otetilauksessa jo, että siellä on isoa otetta kaiken tasoisille kiipeilyille ja kaikille profiileille, mitä tänne on suunniteltu. Pystylle, läpiprofiilille, slopea ja tuonne isolle hänkille vähän isompaa slopea vielä. No, mä haluan viedä omaa köysikipeilyreitin tekoa uudelle tasolle täällä. Uudet profiilit ja korkeat seinät, se mahdollistaa varmasti paljon monipuolisemman settauksen, mitä tuolla vanhassa hallissa. Ihmisten tavallaan vastaanottoa siitä, että minkälaista täällä on sitten kiivetä ja millaisia nämä reitit on. Että kun on itse niin hyvässä osassa, että saa tehdä täällä reittejä, se on vähän niin kuin taidenäyttely. Kun pääsee esittelemään ne omat tuotteet ihmisille, niin sitä on tosi hauska katsella sitten, että miten ihmiset reagoi niihin.